Hirvonen. Näkee hyvin Mäntysen, joka lähtee ajamaan ja lyö kaksinpäin palloa alaspäin koriin. Siinä osoitus Joel Mäntysen. 3 minuuttia on tästä matsista menossa ja sieltä sitten Sherrod käy iskemässä pallon alaspäin. Vähän kuin tuossa kouvot. Täällä hän tuomaan palloa ylös ja haapoitti sitten juoksukisassa muut karumatti pelaajat. Kantonen, mutta Darko Kelly! Korin alla, kun on vaan malkanut ennen lähteä sinne haastamaan. Tällä kertaa ei onnistu, mutta sen jälkeen toisessa. Ja pallo Petteri Koposelle, Koponeen vie Sean Haffille. Haaf, loistava! Pelaaja, joka me kanssa oli keskusteluyhteys avattu, niin oli ilmoittanut, että haluaa lähteä. Kaukiainen tullut sisään. Sinne, renkaan päälle. Order. Kaukiainen lähtee kuitenkin tunnelia, jossa haastava Koposta, Koponen! Oho! Käden yritystään ei onnistu ja sitten korkeuksiin ja palloa alaspäin. Alialat. Molemmat ohi. Hintonille nopea avaus. Ja loistavasti tulee Caron Ross tuohon tilanteeseen.